pärjäähän niin jää sitä ilmiä. Vielä ylempänä. Se on tässä. Pieni lovi. Kuluta, kuluta. Sait sä. Hyvä. Pistin pressin päälle. Menee tätä alarenniä. Okei. Okay. Näin toh. Missä? Talon sisällä, talon sisällä. Kräkki, täys kräkki. Hyvä. No syllä kertaa. Näitä clustermine tohon. Noin, tuu tänne näin, tuu tänne näin. Mäkin heitän klusteri. Mihin sä heitit sen? About. Ai ai ai! Katto, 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 katto! Klusteri tulee nyt päälle. Se on mua oma. Kräkki, kräkki, mun takana, mun takana. Se on tässä tasossa. Ja tää kyseinen kaveri, niin tuli puheeksi sitten, että kun tää kyseinen kaveri haluaisi ehkä nyt ostaa, tää työkaveri haluaisi ostaa myös sikarin, lomat alkaa ja kaikkein kivaa. 2-1.